Tervetuloa! Minä olen Iso Gameri ja tämä on Pärjästä Kommuni kanava, minne hostailee muutkin omia sarjoja sitten joskus tulevaisuudessa. Tietäkseen. Mutta kumminkin, minä olen Iso Gameri, tämä on Monthly Subscription-sarja ja tervetuloa! Eli Monthly Subscriptions Boxes on semmonen niinku tyylin loot crate, minkä varmaan kaikki YouTubea selaavat ihmiset tietävät PewDiePien kautta, Xpixin kautta, kaikkien tunnettujen tupaajien kautta. Eli se on semmonen, että kuukausittain tulee sulle postilaatikko, mikä sisältää joko jotain karkkia, elintarvikkeita, jos semmosen tilaa, tai ruokaa, tai tulisi asioita, tai minkä nyt ikinä otat se loot crate, eli nörttipoksi, missä tulee keräilyharvinaisuuksia ja tälleen niin keräilyesineitä. Minä olen Iso Gameri ja tämä sarja liittyy siihen, että minulla on joka kerta vieras. Tervetuloa, Pirretti, minun ihana siskoni. Ja hän on japani nörtti vissiin jotain sinne päin. Mutta kumminkin hän on esiintynyt aikaisemminkin tällä kanavalla minun ja Visun yhteisessä videossa nimeltä Syyströmmin. Käykää ihmeessä tsiikaamassa se video sieltä, jos haluatte nähdä, että mitä tapahtui. No, kerro. Wait a second, wait a second. You forgot one very important thing, mate. This. Eli hän on, se tykkää kaikkea perusjapani hivistelijät ja tykkää kaikkea mitä Japanissa on, animea, ruukaa kattella ja tälleen. Se on semmonen tykkää japanilaisista. Meillä olisi japani-aiheinen asia täällä, kuten tässä mainittu Japani on monta kertaa. Elikäs sellainen kuin Japan Grate. Kyllä, mä pistän nettisivut tonne alas, mistä tämän löytää. Japan Grate on aiheena ja täällä on japanilaista mättöä sisältä tää boksi. Ja silleen, että me aletaan tästä kiskomaan naaman näitä ja esitellään teille, että mitä täältä löytyy. Että ensimmäisenä boksin ulkonäkö on ihan semmonen simppeli punainen ja ihan ok. Mitä sanoo hän? Joo, Täällä tulee mukana tämmönen lehtiä, mikä on aika normaali käytäntö nykyään näissä subscription boksissa. Tai joku manga juttu, että tässä on manga ja täällä sitten selitetään niin kuin mitä tää sisältää. Mistä aloitetaan? Mikä kiinnostaa sinua eniten? Eniten kiinnostavasta kanssa pitäisi aloittaa. No sit se on tuo juoma. No se jätetään varmaan sinne hännille, koska se on kaikista tunnetun näistä tai niin kaikista suosituin asia. No, aloitetaanko tästä ainoasta rasiasta? No niin, aloitetaan ainoasta rasiasta. Eli, osaatko japania? Mitä sinä lukee? En osaa lukea. No, meipä selvennä näitä vihkosista. Eli Pirretti valitti. Petit pastel ice cream, cookies and chocolate. Oho, oi. Katsokaa tämmösen vähän niinku, tässä on niinku tommonen. Täällä on niinku kurpitsa on mulla täällä näin kuviona. Tuolla takapuolella sulla on ihan jäätelötötterö. Oliko se jäätelötötterö? Eikö? Oli, sulla oli ihan jäätelötötterö. Sitten joo, tuommoinen vähän niinku yrittää kuvailla jäätelöpalloa. Oi! Löysitkö nallen sieltä? Löysin! Ja sä voi syödä nalle karhusen. Ota tämän kurpitsa, Halloween kurpitsan näin tämmösen. Tuommoinen. Noin näkyy nyt hyvin. Oi. Noniin, hän yhden jaa. Näistä tulee nuo Smartia sitten tähän mieleen noista karkeista. Niin, sitä tarkoittaa suklaapalloja. Niin, Smartia. Suklaa ihan perussuklaa. Minusta tämä oli aika silleen niinku normin makuutta. En tiedä tämän erikoista loppupeleissä. Ihan hyvä. Ensimmäinen kokemus ei ollut niin eksoottinen kuin olisi osannut odottaa, mutta tässä on vielä monta asiaa jäljellä. Seuraavaksi otetaan minun valinnasta vaikka
otetaan vaikka, otetaan purkkia vähän viimeisimmäksi. Otetaan näitä, kun minä tykkään sourista. Eli Twinbo Drink Kami. Tällaisia näin. Avataan mä tästä näin. Tuolla tommonen kahlo, mistä repahtaan auki. Se lähti muuten aika suoraan. Oho. Toi on harvinaista kaikista tosta. On, se on tosi harvinaista. Onko se kyllä sellainen, että siellä on se? On. Kipsu tuossa. Kato, kun haistaa. Tosi vahva haju. Haistakaa. Se on hedelmäinen haju. Joo, tosi hedelmäinen. Tää vaikka tuota tommosen. Tämmönen näyttäisi jotain... Jota toisen värissä. Mustikka, vadelmalta tyylin tämä. Näin. Tämmösen. Selvä. NYD Myyä. Tää kyllä kelpeä. No ei se sanonut, että se on souri, mutta kun tämmöset on yleensä souria ruokaa. Aika vähän, mutta... No ei se sellainen pikkun, että ei tulla saattais naama vääntyä tästä. Tää on sitruuna. Tää maistuu blueberin ja hallo. Eli vadelma. Hyviä. Sitruuna. Ne on silleen tosi niinku hyviä, jänniä. Mutta tämäkin voisi löytää niin kuin vielä Suomesta tämän näin. Tämmöset, jos otat vaikka Haribo jotain tyyliin karkkia, niin saattaa maistua sen. Jollakin vähän vastaavia, mutta on ohkaisempia tai semmoisia vielä vähän makeellisempi. Niin saattaa olla. Tässä on hienompi sokeri. Tulee ne, mitä ne on? Vieläkin vähän meidän pettymys. Ei ollut niin eksoottinen kokemus, kun olisi saanut odottaa seuraavan tuotteen kimppuun. Eli seuraavaksi jos sitten kätössä Joakin. Mokuku strawberry. Mokuku. Alkaako mä tää mitä testaa? Ei, tää tulee tosta tällä. Täältä tulee tämmösiä. Oho, selvä. Minkä saadaan myös sisältä? Näissä on, hei, näissä on nakkata. Näissä on niinkö kuvioita. Naamallisia sitruunoita ja mansikoita. Tämä on rasia, ei se niin ihmeempiä. Vähän niinku maa omitkin. Maa omitkin tämmösen. Mutta kato, sillä on sisällä tommonen väri tuo. No on, siinä on kato. Mutta maa omies ei ole tommoista väriä sisällä. Näkyy se kamerasta, että siellä on kyllä. Vaaleanpunainen keskusta. Näkyy Veikkonen. Se on varmaankin sitten se mansikanpuku. Varmaan. Kovia, kovia. Helvetin kovia. Kovempia kuin maa omit. Ai ai, leuka mursuu. Mä en purkaa tätä! Mutta näistä tulee heti vakuu. Joo, se on tosi sitruunan maistu. Ensin tulee niinku semmonen sitruuna ja sitten kun sopii purastua sinne keskään, niin tulee sit siihen mansikkaan sille. Mutta on kuule aika kennotekosemakuna. No joo. Varsinkin tuo mansikka, semmonen just semmonen peruskarkkimansikka. Kentotekoinen karkkimansikka. Siinä on parempia kuin maamit, koska näissä niinku tulee ensin sitruuna, mikä on siinä päällä, ja sitten kun puraa sen läpi, niin sitten tulee se mansikka, mikä on siinä sisällä. Ja sinänsä ihan keksilläs idea. Ja makeaa. Makeaa, joo. Eli seuraavaksi olisi tällainen näin. Pirretti voi lukea tällä kertaa, jos haluaa. Tuo. Corey's Grape Soda Kajorty. Mitäkään siinä meinaa, niin avataan ja maistetaan. Kajirittyä. Meillä on se bär. Kajirittyä. Onko se patukka? Mä oon patukka. Pinkki patukka. Pinkki. Onko tää nyt se purkka? Ei. Tää on, kato, on tämmönen joustava systeemi. Tämmönen. Tämä on semmoinen vähän sama kuin maa-omia. Tuo äskeinen katki, mikä syötiin semmoinen patukkana. Vähän vammainen. Saippuaahan tämä on. Tämä maistuu saippualle. Se on minusta ihan ok. Miten sä voit tykätä saippuan mausta? En minä tiedä. Ei tämä maistu saippualle minusta. Kitkätti. Minäkin olen täällä kitkät. Minun lemppareita ja lemppärisuklaata. Siis ne, mitä sä saanut Suomessa, ne kuvaiset, perusmaut. Näissä on varmaan joku... Mihin?
vihreä! Vihreä, se on tuo sisälläkin. Kun nämä jutut tuossa, eikö siinä lippulappusessa ei ollut näitä kitkättiä merkittynyt, tämä on varmaan joku niinku eka tila ja bonus. Vihreän näköisiä. Plus sitten täällä... Onks nää nyt niitä yrttisysteemeitä? Hyvin mahdollista. Jos joku osaa japania, niin tuossa lukee japaniksi tämän kitkätin nimi. Niin katsoit, se varmasti näkyy kamerassa. Kyllä, ihan suhkot hyvin näkyy kamerassa. Siinä on japaniksi tämän näin nimi. Jos jotain kiinnostaa, että mitä tämä on, voi laittaa kommentteihin, jos välttämättä haluaa. Niin tämmönen näin, tämä on joku ekan tilaajan bonus, niin niinpä maistan tästä tämän toisen. Vähän se valkosuklaalle. No joo, helvetti haisee valkosuklaalle. Miksi tuo on vihreän välinen, vaikka tässä ei maistu mitkä mun perus valkosuklaa? No valkosuklaa tulee sitten, että joku muppinsi kuppikakku mieleen. Ai kun tuleekin. Niin kuin olisi tummaa suklaa tuu kuppikakku ja olisi päällys vuorattu valkosuklaalla. Niin kuin tuleekin. No joo. Ei paha! Seuraavaksi me tuota voitais aukasta sitten. Ensimmäinen purkka. Tämmönen näin. Eli tämä oli sitten tuota se Juokin Budo Grape Kami. Nam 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 nam. Greipiä taas. Joo, nähtäväs. Pum, noin. Ei nää purkkaa. Ei nää ollu kuin purkki, nää on niinku kameja. Viinikamea, viinikumea. Tosi pehmeitä sille, tosi pehmeitä. Haripon on alle kaikkea ajan näitä. Ei olekaan. Kato tämmösiä kunnon tällaisia. Nää on jotain vissiin viinimarjan makuusia, jos on viinimarja tossa. No haisee ihan. Tosi pehmeitä. Ei paha. Saa ihan Suomestakin maybe. Ihan hyviä. Joo, ei paha. Sitten seuraava. Otetaan nyt nää purkat. No niin, otetaan nyt ne purkat. SCG on otettu. Noissa päissä. Ahaa. Mikä tää oli? Se on täällä. Joo. Tokutiro Stikkal. Topputrio Stikkam. Tää on jokaista makua. Nää on tosi pieniä täällä sisällä. Joo, tämä... Hei, otetaanko sinistä? No voi, ja vaikka aloittaa. Ai nää on purukumeja. No niin, tämmösiä purukumeja. Tää haisee niin... Tää haisee niin kuin ksylitolille. No joo, tosi vaikka. Ihan kuin menis hammaslääkäriin. Ihan kuin menis hammaslääkäriin. Puisaa, että nyt tulee painajaisia. Hei, menee koskaan. Ei tää oo purkka tilma sun lasuussa. On purkka. On. Tosi sokerista purkka. Eikö tullu tästä? Kostumus on ollut semmonen ihme rakkeen, että tuntuu sun lasuussa. Tuntuu, että se pehmenee koko juttu, mitä siellä tuu. Vittu, että on kuullut pehmeä purkka, siis tosi pehmeä sinne. Hyvä. Tekis mieltä ottaa tästä ja singuttaa, että mä näytän sen teille. Hyvä. Onko se kaikki eri makuja? Tässä ei ole mitään ihmeempää. Tämä on varmaan joku originaalin makuja. Ei pysty tekemään purkkapalloakin. Ai tuli sieltä purkkapallo, kattokaa mestaria. Pystykö siellä boksut tälleen silleen tyhmästi? Ja tässä vaiheessa kun on syöty, niin vähän suolasta. Chipstar Potato Chips. Noritsio on maku. Noritsio on maku tällaisia. Noin ja sitten. Miten sitä aukas? Onko se tää pyörittämään? Ei. Eikö ihan varrepaa samalla auki? Se oli aika tiukasta. Mitä hel... Mie en tajua, miksi japanilaiset tekee tällä lailla. Tuon tää purkin sun mielestä siellä vielä toinen tämmönen. Sille... Kuuluu varmaan. Säilyy paremmin tai jotain. No hyvin mahdollista. No, täällä sanotaankin, vähän niinku Pringlesit. Jeaviin. Siinä on siis
Merilevä. Merilevä sipsiä. Rinnasta on tehty maissijauhoista. Not bad. Not bad. Maistuu vähän semmonen sipulimainen tässä semmonen. Kiveen semmonen sipulimainen. Ehkä saattaa olla se merilevän maku tässä. Ei, not bad. Pitääkö ottaa toi? Aivan pakko ottaa toi. Joka no, japanilaiset. Tulee vähän japanilaiset tämmönen ruoan. Yeah. Tai kiinalaiset. No niin. Mm. Niin. Kiinasta toisin. Not bad. Not bad. Ei saa Suomesta näin. Avata meidän hieno keräilylelu. Onks tää lelu varmasti? On. Se on lelu. Mä oon tarkistanut, että se on lelu. Mulla huh. Huomenna noin. Keräily. Lelu. Mitä ihmettä? Tää oli avaimenperä tai tämmönen. Niinkö... Tämä on niinku... Keittokulho. Keittokulho. Japanilainen keittokulho, mikä on perinne ruoka. Keitto... Keittoperinne ruoka. Niin semmonen niin tuota keräily harvinaisuutena ja tällaista. Tää liha tuntuu siltä, että olisi oikeasti lihaa, joka on kuivunut. Ai jaa. Siltä tunnutti. Joo joo. Tää haisee kyllä kumille. No tommonen sieltä tuli. Mikäs siinä? Tähän sarjaan kuuluu... tähän sarjaan kuuluu 10 erilaista tommoista keräily... kuluhua. Mikäs siinä? Okei. Super Lemon. Eli tämä sana täällä takana. Näyttää nopeasti kuvaa sinne teillekin. Siinä on se lemonin kuva, tai ton karkin kuva silleen halkastuna vähän niinku maapallotyyliin. Niin tuota siinä, niin näkyy noin tietyt vaiheet, niin siinä sanotaan, että tää on niinku ulkokuori, on lemon taste powder, sitten niinku tota toi keltainen paksusisusta, on mild lemon candy, eli mild silleen niinku laimia. Niin, no on sulatettu. Niin. Hyvin mahdollista. Sitten keskellä on Super Lemon Candy. Tää on siis tää on... Tää on varmaan kirveä. Tää on Super Lemon. Oi, oi, oi. Tästä tullaan tykkäämään. Kato näin. Aa, se vetäisit tosta silleen. Joo. Onkohan taas... Ei tule lemonia tai joku mikään nokka. Tulee vähän. No hieman. Mulla pelottaa tää maistuu taas saippualle, kato no, niin. Sipruuna. NYT NYAO. Mut se lähti niin pois, kun toi alkaa. Joo, se lähti pois, mutta ootko me sen keskusta? Super Lemon. Lähetkö purasta? Päällinen, lemoni. Sinne... Hyvin sinne sille kokonaan kahtia. No, päin. No, nyt se on murusina. Mm. Oi. Tää maistuu oikeasti sitruunalle. Mm. Täältä maistuu, jos se on sitruunamehua. Mm-hmm. Suoraan sitä tiivistettä. Jep. Näin on niinku... Niin sille niinku... Sille niinku... Mitä mä ootin, että se on ollut sille niinku... Pää räjähtää, kun näitä vettä yhden aamun, kun tossakin maistettiin sen tyylisesti. Ei ollut pettymys, oli sille niinku... Miten nyt sanois? Oikean sitruunamehun makutyyliin. Tuli tästä esille. Joo, sitten joka pääsee sen kokonaan. Pirretti, saat kunnian avata se. Toivottavasti tiukka, niin tunnenko se on menossa sinne? Toivottavasti tiukka! Tunteeko se menee alas? Ei voi olla oikeasti näin raskasta, saadaan yksi selkärin pallo tuolta alas. No niin, nyt me kerrotaanko sen kokonaan? Mutta tässä kuvassakin näyttää, että siinä ei ole sitä ympärissysteemiä. No otetaan se vähän sitten pois täältä. Jos tuli se just sen takia, kun siinä oli se ympärissysteemi. Kokeilepa nyt tuosta. Eli otin tämän ympäryksen pois siitä. Ja nyt pirripilo on kädessä. Se saapii nyt itse yrittää uudestaan. No en minä sitten. Etkö saa vieläkään? Aata. Kokeile nyt paljon koko käällä. No niin. Ai se jääpi Markle jääpi siihen tuohon ensimmäisen holo, joo joo. Oh, ai siinä on tommonen kunnon kikka, että se tulee sinne pohjalle asti. Se tekee ne hapot näihin juomiin. Ahaa, siinä on semmonen. Maistetaan nyt tätä mustukkaa.
mielipiteisiin? Mustikkainen on haju. Perus karkki mustikka. Vitun kuula tuli tuohon. Joo, se onkin sitä, ei saa kata. Pitää varovasti jo. Tosi laimean makuusta. Ei silleen vahvakkaan makuinen. Se on hyvä. No se on silleen jännän hyvä. Se ei ole silleen niinku tosi vahvan makuinen. Se on silleen niinku laimean hyvää makuinen. Tässä lukee englantia. Täällä ei edes muuta kuin japaniksi tuo tuossa. Ai jaa. Se on silleen laimealla tavalla hyvä makuinen. Se oli liian vahva. Se voi mennä melkein joka ikisen suusta alas, joka inhoaa kaikkea makeaa ja tällaista. Toi on jännä hyvä silleen niinku laimeaksi. 19 grammaa sokeria. 200 millissä. Ja tää on sen 200 millä. 19 grammaa sokeria tässä yhdessä helkkarin juomassa. Ei maistunut kyllä niin sokeriselle. Tämän takia tästä tuuhan. Näin käsinkö tässä. Täällä on nämä systeemi. Se pitää pallon, että se ei tule tänne tukkihmaan. Ja antaa tyyli samalla happoja, kun se juoma valuu siitä läpi. Okei, siinä on semmoinen tarkoitus. Jännä. Japanilaiset, jännä. Se on hyvä. No niin. Seuraavaksi ensimmäisen aloitetaan tämmöisestä kuin tämmönen tikkari juttu. Suklaa juttu. Tää on se vasittu tiy tässä. Otetaan se ensimmäisenä. Hölttiin. Onko mukaan? Oho, elefantti. Tää kiistely. No aloitetaan sinisistä, kun ne siniset menee tuohon isompaan. Joo. Tehdäänkö me kummatkin? Kokeillaan kumpikin. Onpa tosi jännän näköistä. Kyllä. Hyvin menne. Apuvälinekin on tässä, ei tarvii randomisti laitella. Tää on toi kukki tosta pois tieltä, niin näkyy mitä Pirretti tekee. Noin. Tässä voi kestää. No se meni nyt oikein hyvältä. Kaikki sinne järjestelin. Mutta kaikki välttämättä, oletko sä aivan varma? No olen aika varma. Kato, suurin osa meni oikealle paikoillekin. Katoo vähän nopeutetaan prosessia. No, pois sieltä. Tule! Ei, no täällä meni osa noihin vihreitä. No joo, joo, mutta siihen voit aina siirtää niitä sille. Yksi siirtyi paikkaa, toi yksi sininen siitä. Vai onko siinä muka tossa ton alla sininen tossa ton? No. Onko siinä sen alla sininen? Katoppa tarkkaan. Minkä alla? Ton alla, mikä on tossa toi kulma tossa. Tämän takia minä en halunnut tehdä tätä. Aa, okei. Ymmärrän. Otaako siene? Joo. Jäiks? Tämä kaikki liikkuu ihan miten sattuu. Nämä on tosi liukkaita nää, täällä nää. Ei ollut hyvä idea. Niin ei ollut hyvä idea. Sori, mummoka. No nyt kato, kun nämä kaikki on liikkunut täältä, missä niitä piti olla. Ja... No, tehdään. Saatko ne kaikki tuota takaisin tänne pussiin? What the fuck?